poliisin väkivaltainen käytös. Poliisi nauttii 40 vuoden lehtikuvaajakokemuksellani nuorten ja maailmassa tärkeitä asioita puolustavien alistamisesta ja väkivallasta heitä kohtaan. Poliisiammattikoulun oman tutkimuksen mukaan poliiseista suurin osa on perussuomalaisten ja kokoomuksen kannattajia. Tätä väkivaltaa saamme katsoa jatkossa vaalien jälkeen neljä vuotta, kun valtaan nousevat äärikonservatiivit yrittävät alistaa pelolla maamme ajattelevan vähemmistön. Vasemmalla ylhäällä oma kuvani, kun maanviljelijöiden EUn maataloustukien vähäisyyttä vastustavien mielenosoittajien joukko polttaa tunneksi tukkimallaan Mannerheimin tiellä olkipaaleja. Kadulle kaadettiin sontakuormia ja joukosta kadulle heiteltiin verisiä, juuri teurastettujen lampaiden päitä. Ilkivaltaa esiintyi ja kadun liikenne oli ruuhka-aikaan tunteja poikki. Poliisi ei tehnyt oikeistolaisten ja kepulaisten mielenosoittajien häiriköinnelle ja liikenteen estämiselle yhtään mitään. Poliisi vain katsoi vierestä naureskellen. Mutta kun joukko hentoja nuoria istuu samalle paikalle, poliisi kantaa heidät väkivaltaisesti murjoen pois. Tai poliisi sumuttaa pippuri tai muuta spreitä suoraan nuorten kasvoille muka liikennettä häiritsevästä paikasta, eikä piittaa vähäkään siitä, että tämä sprei saattaa aiheuttaa koko elämän mittaisen näkövamman. Olen lehtikuvaajana katsonut maamme poliisin väkivaltaa. Kuunnellut rasistisia solvauksiaan ja asiattomuksia mediaa kohtaan yli 40 vuotta. Tiedän, mistä puhun nyt. Ensi kevään vaalien jälkeen saamme nähdä henkisen ja fyysisen väkivallan räjähdyksen, kun äärikonservatiivit koettavat tuhota toiseuden ja nuoruuden innon Suomessa kotimaassamme.